No niin, morjesta taas. Ruvettahan tätä auraa tekemään nyt ihan oikeasti, eikä vaan leikosta. Ja talvi tulla jolkottaa, niin pistetään vauhti vähän projekti. Siinä ekassa jaksossa katsoin vähän noita kelluntamalleja ja muutenkin sitä suunnitelmaa, minkälaista on ajatellut. Ja aika paljon sitä oli erilaisia mielipiteitä tavallaan sitä kellunnasta, että mikä se olisi hyvä ja onko se edes tarvetta ynnä muuta. Ja ihan en ole vieläkään täysin lyönyt lukkoon sitä, minkälaisen kellunnan teen. Mutta edelleen on kyllä sitä mieltä, että niin kun mieluummin teen siihen auran oman kellunnan, enkä käytä tätä Aisan kelluntaa, vaan teen tähän sitten niin kun aurastuet, mitä vasten lasken aina samaan asentoon tuon Aisan. Tässä on kuitenkin aika jyrkässä kulmassa tämä Aisa tuohon runkoon nähen, että se menee suoraan se työntö sitten tuonne rungolle. Toinen kelluntavaihtoehto olisi periaatteessa voinut olla, että se on se kellunta tässä itse kääntönivelessä. Silloin se niin kuin toimisi vähän niin kuin saranapisteenä, mutta sekin taas sitten, että pitäisi aina erikseen laittaa se kellunta päälle, mitä itse näen hyvänä etuna siinä, että on aurastuet ja kellunta siinä. Itse auran rungossa, niin aina voit vaan laskea aisat alas. Vipu vaan ettei aisat alas, homma buena. Tulet penkkaan, aisat ylös, ok, perrutat, aisat alas. Yhdellä liikkeellä tapahtuu kaikki. Sä et tarvitse mitään säätöjä tehdä siinä. Niin kuin, se on aina samat tavallaan asetukset siinä. Niin se on vähän niin kuin se oma lähestymistapa nyt tähän. Ja materiaali nyt sen verran hankittu, että on nämä itse levyt pokattuna, eli 6-millisestä levystä on nuo tehty, noin tasan metrin pituiset. Ja sitten niihin on pokattuna myös tämmöiset vahvikepalkit samasta kutosesta. Ja tämä löysin isällonta, tämä on ilmeisesti sitä 640 Volvon pyöräkuormaasta joku äkkiseltä näyttäisi, että tämä on varmaan ollut niin kuin pyörä. Niin kuin sisälokari, että tuossa on rengas mennyt. Tätä mietin, että voisi toimia siinä auran runkona, eli tuonne päähän tulisi tuo työkiinnike ja tuonne päähän keskinivel. Katsotaan, saako sitä hyödynnettyä siinä. Ja pöydälle on nyt tähän etsinyt, mitä kaikkea minulla on täällä ollut. Niin teen tuosta 40 akselista nyt sen saranan ja sitten holokkeja. Jäänyt tuosta kuormaajaprojektista, niin näistä tulee ne saranapisteet. Ja tuossa on 15 millistä levy, niin näistä sitten teen semmoiset vähän niin kuin kolmionmalliset tuet, mihin on nämä sitten niin kuin hitsattu. Mutta tosiaan tuo kellunta nyt on vielä vähän auki, mutta tässä nyt voidaan joka tapauksessa aloittaa tekemään auran niveltä ja tehdään tuo se itse aura osa nyt tässä valmiiksi tässä vaiheessa ja kiinnitetään se ehkä tuohon runkkoonkin päässä nuo sylinterien paikat katsomaan ja se kellunta-idea tavallaan tai kallistusidea niin tehdä sitten siinä ennen kuin kiinnitetään se konne sen asti. Tuli käyttöön tosiaan tuolla maatalouskoneen messulla vähän aika sitten, niin voisi tähän väliin katsoa, millä tavalla ne oikeat valmistajat on niitä tehnyt. Et sielläkin oli variaatio jo yhtä paljon melkein kuin tuossa meikäläisen niissä ensimmäisessä versiossa. Että otan näistä nyt sitten selvää, mikä se on se oikea tapa, kun on niin monta eri tyyliä tehdä. Vilkaistaan ne tähän väliin. No, nyt mä päästinkin vakkoilemaan, minkälainen aura pitää tehdä. Ei, me kopioin vaan tämän. Niin kopioin? Niin. Katsotaan geometriat. Tämä on paljon helpompaa. Minkälainen kelluta teillä tässä on? Kuopiossa. No niin, tästä päästinkin mukavasti lumiauruihin. Katsotaan tämän kellunta. Niin. En
sä oot tehty 4 tämmöisellä. Joo. Tässä on vähän erilainen kellunta. Sama idea, mutta tässä se on tehty 4 hahlolla versus se 1 keskellä. Tää on varmaan tukevampi. En tiiä. Tässäkin tota... Tässä on varmaan pikkuinen semmonen sivuuttaisliike sallittu väkisi, että se pystyy kallistumaan näin. Niin, tavallaan se, ellei, sitten se pääsee kallistumaan, että sitten se ottaa niinku rajatkin. Joo. Tässä onkin tehty tällä systeemillä. Siinä on niinku tukivarret. Alkalla nuo tukipalat tehty. Tulee nuo holokit tuohon niinku keskelle hitsattuna. Ajattelin, että ensin hitsaan tuon niinku tuohon ja sitten kassaan sitten vasta sen keskinivelle, niin jos ei niin paljon vääntelisi. Tällä pantograafilla taas nää tein. Nyt poltin laserilla vaan niinku malliksi tuonne, että en polttanut irti ja sitten tähän päälle laitoin tuommoisen kehikon nyt ja vähän nuo hakkasin 2 kerran, kun ne oli aika huonona, jos on pikkusen parempi on nyt tämän päällä hakata jota kuonia pois. Tuon tämä 15 millinen vähän turhan paksu tähän, se ei oikein kunnolla tuolla 70 meni läpi, että en tiedä, voi olla, että myös tuo kompura edellä se, mikä on se pullonkaala. Onneksi näitä ei ole tähän kuin 4 kappaletta, niin jaksaa vielä just tehdä.
Nyt on näihin sivusiippiinkin lovet piirretty ja leikattu, niin se nyt menee tämä tukirauta tuosta, niin kun ne saa hitsattu niin kun molemmin puolin ja toiselta puolta vielä. Ja sitten on pienimmät lovet tuohon, nyt se pääsee tämän niin kun kääntymään tuolla. Ja se tuli mieleen, että alunperinhän tämä oli niin kun tarkoitus, että terä on kohti suoraan maata nähen. Periaatteessa tuolla voisi ihan vähän kääntää, että se olisi pikkusen niin kun ottava pystyterä, että se vähän niin kuin haukkaisi. Ei pysty monta astetta tekemään, mutta sille, että ihan pikkusen. Tämä nyt pitäisi olla aika hyvin suorassa tämä linja. Nyt pitäisi vaan tuohon ehti paikka ja hitsitä päätä kiinni. Molemmista niin saa tätä kulumaa vähän. Ja voi vielä kasvattaa näitä uria, nuo rasvausnipat nyt ottaa kiinni. Kiinni muuten mahtuisi kyllä, mutta tätä varmaan seuraavaksi kääntää ympäri ja miettii vähän, että mihin ne mahtuu nyt nämä tukipalakit tuonne toiselle puolelle. Täpätän ne sinne kiinni seuraavaksi ja verkkoterätkin ehkä laittaa olemaan, niin sitten voisi nostaa lattialla sen jälkeen. Katsoa vähän mihin korkeutta sitä ruvetaan sitä runkkoa miettimään. Tukipalkitkin on nyt hitsattu sen verran kiinni, että ne sinne on. Siihenkin piti pikkuinen lovi ajaa tuohon. Näin päin tämä sijainti, niin se nyt tuli sille, että se tavallaan näihin sai molemmin puolin, kun siinä on tuo erotus, niin on saman matkan päässä tuosta alarunasta molemmin puolin. Sitten nämä kulutusterätkin muokkasin vähän, eli ei ihan mennyt pituus riittää. Otin tältä puolelta sitten palaan pois tuosta ja hitsasin. Mä ensin mietin, että sen laittaisi tänne takapuolelle tämän terän. Näissäkin oli, niin kuin, missä ei käytössä ollut, niin näissä on niin kulunut tämä kuluma. Että jos se täsmäisi, niin tänne takapuolelle se tulisi tuota vasten niin aika hyvin tulle. Että tuosta sitten vaan pultilla kiinni, mutta se olisi tietysti aika monen rasitus niille pulteille, että voi olla, että laitan vaan tuohon läpi reijän ja läpi pultia tuonne etupuolelle. Nuo. Pitää nuo hitsata nyt, minulla on puikkokone tässä lainassa, niin menen nuo pitkät samat puikolla tuohon ensin. Sitten porata vähän reikiä ja pultata nuo paikalle. Sopi nostaa pöydältä pois tämän.
Joo, nyt tässä on nuo verkkoterät pultattu kiinni. Kyllä se parempi varmaan tuossa etupuolella on. Aika jäykkään tuo keskinivel vielä, mutta eikä se sylinteri sen jaksa työntää. Aika sopusuhtaisen kokoiselta tämä niin kuin näyttää. Eihän tämä niin kuin hirveän korkea ole, mutta jospa se nyt tähän omaan pihaan riittää. Joo, siinä se nyt on niin kuin aura-osa aika pitkälti valaamis. Tuosta saisi muotteltu tähän niin kuin vaikka niin kuin pohjalevyyn tuohon keskelle, että saisi sen hitsattu tuonne keskinivelleen. Saisi haettu vähän niin kuin sitä korkeutta tähän työkiinnikkeeseen ja sylintereiden paikkaa sitten tuossa siihen, niin kuitenkin sitten vasta tähän väliin tulla se kallistus ja kellunta, niin tuon periaatteessa niin kuin voi tehdä vaikkei tuo ihan vielä selvää olekaan se kelluntasysteemi. Siellä alkaa jo pikkuhiljaa lunta tulemaan pihalla. Alkaa olla maallet maat. Eiköhän tässä nyt vielä kerkittun tehdä ennen kuin se kunnolla rupeaa tulemaan. Toivottavasti ainakin. Nyt sain tuo adapteri hommattu, niin kahattahan nousseko akkukoneella tuo hydrauliikka. Ei tarvitsisi aina käynnistellä, kun vähän jotta tarvii liikuttaa. Kytkin pohja ja ei pyöri moottori. Hyvin toimii. Mennään vaan akkukoneesta tulee joku rajaa vastaan. Tää toimii hyvin. Kysy vaan akkukoneelta jo pikkusen voimia meinon vaan, jos kovasti pyörittäni niin joku turvaraja vastaan. Nää on sen tämän valamineetorin näitä ruveta tekemään. Symmetrinen tämä palikka. Eli tämä ei ole samassa linjassa kuin tämä. Aivan täysin. Keskilinja on niin kuin tuossa, niin tuolta pitää tuon verran ottaa pois. Tuossa on niin kuin noin nuo sylinterin tapipisteet. Täältä nyt tuo mahtui niin olemaan periaatteessa tuolla välissä. Mutta ehkä sitä voisi pikkusen ottaa jo sitten tuosta pois ja sitten tuolta nurkat niin kuin näin. Tuohon sopii hyvin hitsattu tuo keskitapin kiinni kyllä. Niin. Täällä ei kata nurkat pois. Irrotin se hologin tuosta pois ja hitsasin nyt tähän alarunkkoon sen. Yritin mahdollisimman hyvin katsoa sen kohti suoraan niin kuin näin päin ja myös niin kuin näin päin. Sitten vetäisin vaan tuohon hitsisaumaan reilusti. Jonkun verran piti taas vähän otella hitsaksen jälkeen se, vaikka oli vähän väljä tämä, niin kyllä se vaan aina sen vettää soittaa. Vähän piti hiion, niin kyllä se nyt sinne menee. Ja nyt takaisin tuonne yrittäisi saada se tappi kiinni. Päässä näitä sylintereitä siihen hahmottelemaan.
Jeppistä jees. Siitä se hommattaisi pikkuhiljaa etenee. On tuo ihan kunnolla hitsattu ja asennettu tuohon. Ja sylintereiden toisen pään sijaintikin on nyt lukittu. Ja tuohon vaan, nuo on vähän väljät tuommoiset, ihan jonkun verrankin väljät. Kun tässä on semmoinen vähän niin kuin probleema, kun nämä on tämmöiset niin kuin kiinteet. Että näissä ei ole sitä mullin silmää ollenkaan, niin ne ei anna anteeksi. Ja sen takia käytän näitä sylinteriä, koska nämä sain ilmaisin. Niin ne nyt tulee tähän laitokseen, muuten niin kuin ihan sopivan kokoiset. Niin täyttähän vähän niin kuin pelivaroja tänne joka paikka. Että se nyt, koska muuten pitäisi kaikki saada niin kohti suoraan ja linjattuun tuon nivelen kanssa, muuten se hajottaa jonkun paikan, niin tässä nyt käytetään vähän tämmöistä reilumpaa toleranssia. Tuossa on aika lailla tuo niin kuin kulma, mihin se menee. No, aika hyvä hamstraaja, mutta toisaalta myös hyvä kierrättäjä, koska me käytän näitä pieniäkin rautapalikoita, mitä mulla jääpi. Mulla on pöydät täynnä niitä tuolla ja tämmöisissä ne tulee kultaakin arvokkaammaksi. En muista, mistä nämä on, jos tuosta kuormaajasta ne muut luultavasti on. Niin pientä modifointtia, niin sopi tuohon aika hyvän tuen hitsattuun. Tämä on kuitenkin 15 millistä tuo pohja. Se tulee tuohon tukipalakkin kiinni ja sitten tuohon hitsan sitten niin kuin sorvatun holokin, mihin kävi tuo mullin silmän laakeri, mistä lähtee tappi. Niin siinä tulee pieni semmoinen, se mullin silmä antaa niin kuin anteeksi vähän tuossa, että on niin kuin mahdollisimman kohti suorassa. Ja tämän päin saan laitettua niin tuon pään yläpään tuki pitää tehdä sitten, kunhan saapi tähän vähän tätä runkkoa tehtyä lisää. Niin katsoo vähän, että mihin sen sitten on kiinni. Mutta tämä tosiaan tehdään tälle niin kuin vaihe kerrallaan. Ratkaisen ongelmat nyt aina sitä mukaan, kun tulee ja katson, mitä palikoita meillä löytyy ja teen sitten sitä. Niin saapi pahan käytetty noita materiaaleja eikä tarvi heti käydä kaupasta. Kun sylinterin korvakotki on nyt hepattu tuonne auran puolellekin, siiven puolelle. Nämäkin heitin tähän ihan keskimittoon tuohon viivartin tähätä niin kuin tuon keskilinjan suoran kulman tuohon siippenneen joka suunta ja kun kiinni. Ja sillä halusin nuo nivellaakerit, kun nyt tässä on vielä vähän niin kuin pelivarra ehti se tämän kohti suora linja niveltä vasten. Koska tämähän ei ole nyt kohti suorassa, kun mä sen muutama asteen käänsin niin kuin tavallaan pystympään. Ja nyt tämähän on tietysti suorassa kulmassa tuohon. Niin tämä tappi nyt tulee vähän eri linja, mitä tuo. Ja tuolla on sen verran väliä, niin se antaa tuolla periksi. Mutta tähän pitää jonkunlainen yläkiinnike vielä tehdä. En jaksa tätä lähteä todellakaan tekemään niin kuin uusilla kiinteillä holkella, ja että missään jos väliä. En usko, että tässä käytössä on sille niin kuin mitään väliä. Tuon koneen kanssa halusin tehdä kaikki mahdollisimman hyvin, koska se on vähän isommalla käytöllä kuin tämä aura. Niin se ärsyttäisi, jos se olisi uutena joka paikka väliä ja kolisis, mutta tässä nivelarassa, kun tuo keskinivel on kuitenkin aika hyvä, niin se, että näissä pientä väljyyttä on, niin ei kuule merkko tässä mitään. Mutta tässä nyt vähän näiden paikka ei oikein pysty nyt tekemään ennen kuin saisi tämän sille, että nämä saisi niin kuin avattuun ja sulettuun. Niin näkisi niin kuin tavallaan vähän sitä, että liikkuuko se tappi. Tai onko se samassa asennossa se tappi tässä ja asennossa kuin tuossa pitkälle työnnettynä.
niin varmaan käyn nyt tämän kimppuun nyt, että käyn vähän suunnittelemaan, miten me tämän runkokiinnikkeen ja kellunnan teen. Ja sitten jos saisi tosiaan sen jo kiinni tähän koneeseen silleen ja nostaisi auran ylös, niin siinä olisi sitten helppo näitä siipiä käännellä, kun se aura olisi tuossa ilmassa. Niin siirrettään nyt huomio tähän pisteeseen vähäksi aikaa ja palataan näiden lopullisen kiinnityksen sitten myöhemmin. Mut joo, mä yritän pitää tämän videon pituuden vähän maltillisempana nyt, niin pysytetään tämä jakso tähän ja varmaan seuraavassa jaksossa ollaankin jo aika paljon pitemmällä, että pitää olla kyllä kellunnat jo ratkaistu ja aura hyvin pitkälle hepattuna, että jatketaan siitä. Ja kun moro.